Hei kaikki, Teemu täällä taas, ja nyt olisi pienen update-tauksen vuoro viime viikolla julkaisemaani videon, jossa käsittelin henkilökohtaisen listani loppuvuoden mielenkiintoisimmista älypuhelimista. Jos et ole muuten nähnyt video, käy katsomassa se, linkki siihen löytyy suoraan tämän videon kuvauksesta. Listalta löytyvät toki seuraavat iPhonet, ja tämä video liittyykin Appleen. Yhtiö nimittäin ilmoitti hiljattain, että se pitää julkistustilaisuuden 9.9. Tämä on tasan vuosi siitä, kun yhtiö esitteli nykyiset iPhone-mallit, joten on lähes 100% varmaa, että tilaisuudessa nähdään seuraavat puhelimet, jotka edustavat jo 9. sukupolvea. Jos yhtiö pitää nykyisen nimeämiskäytäntönsä, kantavat ne nimeä iPhone 6S ja iPhone 6S Plus. Mitä uusilta iPhone-malleilta sitten lopulta odotetaan? No kuten kaikki tietävät, koska kyseessä on niin sanottu S-päivitys, ei visuaaliseen ilmeeseen ole todennäköisesti odotettavissa suuriakaan muutoksia. Sen sijaan rakenteessa käytettävään alumiinin olisi. Kaikki varmasti muistavat nykyisten mallien bend gatein, eli ongelman, jossa laite saattoi taipua pelkästään taskussa ollessaan. Itse en ole kyseiseen ongelmaan törmännyt, mutta olenkin omistanut iPhone 6, ja käsittääkseni ongelma vaivasi lähinnä suurempaa iPhone 6 plussaa. Tulevassa mallissa Applen odotetaankin siirtymään kestävämpään 7000 sarjan alumiiniin, jonka pitäisi taputella bendgate lopullisesti. No, kestävämmän rakenteen lisäksi laitteeseen on tietenkin tulossa lisää tehoa. Sisältä löytyneen Applen uusi A9 siru ja viimein 2 gigatavua RAM-käyttömuistia. Tätä on odotettu pitkään, sillä yhtiö on mennyt 1 gigatavulla aina iPhone 5 mallista asti. Samalla Android-valmistajat ovat siirtyneet 2, 3 ja nyt jopa 4 gigatavun asti. Tällä ei tietenkään ole varsinaisesti loppukäyttäjälle merkitystä, jos laite pyörii sulavasti, kuten iPhone 6 tekee 1 gigatavulla RAMia. On kuitenkin hyvä, että käyttömuistin määrä vihdoin tuplataan, sillä ehkäpä se mahdollistaa jotain uusia monia jo ominaisuuksia. Itse toivoisin, että esimerkiksi iPhone 6S Plusassa yhtiö toisi mahdollisuuden ajaa 2 sovellusta yhtä aikaa samassa näkymässä, aivan kuten iOS 9 päivitys tuo iPad Air 2. Tästä ei kylläkään ole huhuja, mutta en pitäisi tätä uudistusta täysin mahdottomana. Entäpä uusien iPhone-mallien kamera? Applen iPhone-puhelimet ovat viime vuosina tulleet tunnetuksi siitä, että niissä on ollut yksi markkinoiden parhaimmista älypuhelinkameroista. iPhone 6S-mallit tuskin tekevät tässä poikkeusta, mutta muutokset itse kameraan saattavatkin olla aikaisempaa suurempia. Itse optiikasta ei tässä vaiheessa tiedetä kovinkaan paljon, mutta megapikselimäärä olisi vihdoin kasvamassa nykyisestä 8 megapikselistä 12, jos huhuja on uskominen. Lisäksi mukaan olisi tulossa 4K-videokuvaus. Aika näyttää, mitä yhtiö keksii ohjelmiston osalta, sillä yhtiöhän on esitellyt perinteisesti jotain uutta, kuten viime vuosina hidastusvideoita ynnä muita ominaisuuksia. Paremmasta etukamerasta on ollut myös juttua, enkä yhtään ihmettelisi selfie-villityksen vallatessa maailmaa, vaikka Apple parantaisi kameraa huomattavastikin. Tarkkoja tietoja etukameran parannuksesta ei tässä vaiheessa ole, mutta huhut kertovat, että sen kaveriksi saattaisi olla tulossa oma salaman valo. Näyttökoon pysyessä oletettavasti nykyisten mallien 4.7 ja 5.5 tuumassa tuo yhtiö parannuksena niihin uuden Force Touch-ominaisuuden, joka esiteltiin Apple Watch-älykellossa. Kyseessä on siis toiminto, jossa kosketusnäyttö kykenee tunnistamaan, kuinka suurella paineella sitä kosketetaan. Tämä avaa uusia ovia sovelluskehittäjille, sillä esimerkiksi kovemmalla painalluksella voidaan avata tietty valikko, toiminto tai ihan mitä tahansa sovelluskehittäjät ikinä keksivätkin. Tulevaisuus näyttää, miten Force Touchia tullaan lopulta hyödyntämään puhelimissa, sovelluskehittäjien osalta ohjelmissa sekä peleissä. Siinä oli oikeastaan kaikki keskeisimmät uudistukset, mitä nykyiseltään uusista iPhone-malleista tiedetään. Sen lisäksi nostaisin esille vielä muutaman seikan, joista verkossa huhuillaan. Eli
huhuissa puhutaan, että uudet mallit olisivat aavistuksen nykyisiä versioita paksumpia. Tarkalleen ottaen 0,2 mm. Tämä ei tietenkään käyttäjien kannalta ole merkityksellinen asia, mutta saattaa aiheuttaa ongelmia esimerkiksi kotelovalmistajille, sillä mahdollisesti nykyiset suojakotelot eivät ole yhteensopivia uusien mallien kanssa. Tämän lisäksi yhtiöltä odotetaan parannuksia Touch ID-sormenjälkilukijaan, jonka pitäisi olla iPhone 6S ja 6S Plus-malleissa jälleen entistäkin tarkempi. Lopuksi mainittakoon vielä, että mallistoon olisi tulossa uusi värivaihtoehto nimeltään Rose Gold, joka olisi jotain punaisen ja pinkin välimaastosta. Vielä ennen lopetusta haluaisin ottaa pikaisesti esille yhden aiheen, ja se on tietenkin iPhone 6C. Tästä laitteesta on liikkunut huhuja hyvin vähän, mutta oletettavasti se olisi Applen uusi 4-tuuman kosketusnäytöllä varustettu älypuhelin. Millä ominaisuuksilla se on varustettu, se on tässä vaiheessa hyvin epäselvää. On mahdollista, että kyseessä on vain uusi muovisilla kuorilla varustettu versio iPhone 5S:stä, jota en henkilökohtaisesti kyllä toivo. Toivon, että se olisi iPhone 6 ominaisuuksilla varustettu versio, mutta pienemmällä 4-tuuman kosketusnäytöllä. Tällä laitteella voisi olla oma käyttäjäkuntansa, joten sillä voisi olla mahdollisuudet menestykseen. Toivottavasti Apple toimii näin, jos se iPhone 6 sen lopulta päättää julkistaa. Siinä oli tämänkertainen video, ja mitä odotuksia sinulla on seuraavien iPhone-mallien suhteen? Heitä kommenttia alle, ja nähdään jälleen seuraavassa videossa. Hei hei!